mitä se oli ja Pojesperi täällä ja tänään mä teen video Minecraftista mun kaveri Eetun kanssa. Ja me ollaan siis muutama... ei mitään tommosta. Me ollaan siis muutama video jo kuvattu. Ne meni vähän pieleen jotain. No ei niissä mikään mennyt pieleen, mutta ei vielä ole julkaista. Ja etsipä sen. Ja nyt kello on jo 5. Kiinalainen riisi. Ja siis Eetu keksi tommosen yhdestä videosta, missä otti kellolla jo 5, niin Eetu keksi, että kello on jo 5. Kiinalainen riisi. Ja kämpäin siitä, että Eetu ostas tonne... Mikä se on? Tonne Minecraftin ja Xboxille. Niin. Laittakaa IG:seen. Joo. Laittakaa IG:seen, jos teillä on IG. Jos ei ole, niin... Sitten ei ole. Sitten ei ole. Juuri niin. Mä lähden. Heippa. Lähtä itse mulle. Ai teet! Minä luulin, että sinä lähdet itse mulle. Hei, tämä on minun puuta. Et voi omia. No minun! Tämä on minun puuta. Minun! Kiitos. Oi juma. No sit mä vähän paikkaa. Kello oli jo 5, kiinalainen riisi. Kello oli jo 5, kiinalainen riisi. Sinulla on housu. Nyt me ollaan edetty vasta 2 minuuttia kuvausta tässä ja mä häiyn nyt. Ei, odota. Mä häiyn. Kato mun kartta, mä voin tästä kartasta katsoa yhdessä, että missä toinen on. Menin kauas. Joo, mä menen tuonne aukiolle, mitä mä löysin jotain. Ei kun eipä lähde, kun mä löysin suota. Mä olisin halunnut, että me pysyttis samalla biomilla nyt edes. No ei vielä, kun mulla on jo kamat. Jotain, mä en tarvii enää. Niin, mutta ei minulla. Ala kerää. Ja nyt älä siinä vieressä. Sinä olet. Anna nyt mulla on vähän asiaa katsojille. Että kattokaapa, kun mä teen... Kertokaa siis, jos teillä on Instagram, niin kertokaa, jos mä pitäisi tehdä jotain muita pelivideoita, kuten vaikka... Mä voisin tehdä vaikka noita... Sanon nyt. Sanokaa nyt nämä... Jotain vaikka FIFA-videoita tai NHL-pelailua. Nyt mä varmaan sitten kuvaan vasta NHL, jos mä saan uuden NHL 21, mutta FIFAa mä voin pelata 21, kun mä oon saanut sen synttärilahjaksi. Niin kertokaa kommentteja, ei kun tuolla IG:ssä, kun mulla ei ole kommentteja päällä, niin vaikka no sinne vähän raakaa jänistä, niin eikä raalla jäniksellä pärjää, vai kuinka? Niin. Eiköhän sillä. Joo, mä oon täällä sun luona. Oikeastaan. Itse asiassa ensimmäinen pitäisi löytää kaalia ja mukulakiveä. Mikä se on englanniksi mukulakivi? Cobblestone. Mä tiedän. Niin cobblestone. Sitten Kaikki pitää puhua englanniksi. ylälakkiin sanoo kaikki melkein. Ei, mutta mä en ole lakon matkijoita, koska se onkin hyvä opettaja. Niin. Meikä ihmeessä kattoo se video. Joo, ne on ihan parhaita. Niin. Mutta Among Us-videot siltä ei oo hyviä. Mä en edes hirveästi tykkää Among Usista, mutta mä alkin sitä pelaa nimittäin. Mä latasin sen tossa koulun jälkeen tossa yhden aikaan. Tänään. Niin. Hei, me haluamme 12. Niin me loppu 12. Me ollaan oltu nyt 2 tuntia. Melkein 3 tuntia. Hetkone, sun lapio. Mitä, eikö mä tehnyt lapio? No et tehnyt. 5 minuuttia on nyt melkeinpä täynnä. Itse asiassa nyt on 5 minuuttia täynnä videosta. Ja vielä yksi kysymys noista videoista. Jos teillä on IG, niin laittakaa sinne IG:seen videoita, mitä pelejä mä voin pelata muitakin kuin jotain, mitä mulla on. Jos ne on jotain ilmaisia pelejä, niin sit mä voin ladata, niin jos ne on maksullisia, niin sit mä en ehkä niitä pelaa. Mutta ilmaisia pelejä mä voin kuitenkin kokeilla. Niin ainakin. Missä on tiespe? Mä oon täällä yhdessä paikassa. Kato, voin pistää sulle karttaa näkyviin. Tuosta kartasta. Toiseen suuntaan just. Vähän siitä eteenpäin mä oon mennyt. Mä menen tämän metään läpi, koska mä en niin tykkää olla metsästä. Tykkään, mutta tää on vähän heikko paikka olla täällä, mutta... Itse kun mä en nyt näe tuolla mitään.
Otan tossa nyt 1 kelopukin mukaan. Että se oletaan muutama kelopuu. Ja sit mä voin tehdä nuotio, jossa me voidaan sitten myös paistaa ruokaa. Mut siihen me tarvitaan myös koavia. Ja olisi paljon helpompaa vaan tehdä. Jos mä oon tässä kallion vieressä, niin voin ottaa kiveä. Kopista siihen. Ja mä syön nyt tätä raakajänistä. Jos haluat puutyökaluja, niin multa löytyy. Mulla on vaan pari sellaista. Mä teen kohta kiviin noita juttuja. Joo. Ja lisäksi tuli semmonen haaste, että yritetään löytää... Katsotaan kauan meillä menee löytää cobblestone. Eikö siitä ei cobblestone, kun ironia tai timanttia. Timulla siinä kestää kyllä aina. Niin kestää, ymmärrän jo. Kyllä mä tiedän, mutta... Eikä tehdään tosta tommonen... Pickaxe. Ja sitten toi kirves. Kai toi. Mitä sä löysit? Mä oon tuolla vuorella. Tuolla vuoren luona. Tuolla vuorella. Eikö mä oon siinä vuoren vieressä? Mä oon vähän juttuja. Näet sä must täällä? En pysty, kun mun pitää mennä kiveen. Kivehän me tullaan tarvitsee kaikkea. Niin minäkin tuun hakkaa kiveen. Ja mä oon hakannut tosta itselleni. Mä itse asiassa näin tosta itselleni. Ja meillä katkesi kuvaus, mutta nyt me löydettiin ironia täältä. Laitatko sen rikos päälle? Ja mä hakkasin tää kaikki. Niin siinä on 6, kummallekin 3. Joo. Tuohon Jos sit on 7, niin minulle annettais ne. niin kuin sä ne löysit, mutta... Niin. No niin! Nyt me ollaan taas takaisin Minecraftin parissa. Kuvattiin 30 minuuttia sillä, että me ei kuvattu. Me löydettiin ravine ja tämmönen lumialue. Mutta nyt mä oon kyllä saanut tarpeeksi sitä lumialueesta, tai häivitään täältä lumialueelta. Lähdetään tonne. Hei, kenen furnaseen täällä on? Ja nyt me siis jatketaan, ja älkää intri, jos kuulee jotain raksautusta, nimittäin... Me syödään pähkinöitä. Niin me syödään vähän suolapähkinöitä tässä, niin... Älkää sitten ihmetelkö. Sitä, ja... Popsi pähkinää! Armoria, ja me ollaan löytty kylää. Ja... Nyt me ollaan menossa tonne... Tuntemattomaan. Tuntemattomaan. Tuolla on jäätä! Heikkonen, onks toi se jääalue? Ei yritti toi pelkkää merta. Ja jäätä. Nyt mennään tonne... Hei, onkohan toi jäätikkö? Mitä oletkaan meri? No niin tää... Eikö sinä oot kuskina, joten lähdet tonne merelle kuskina. Sinä voit olla kuski, jos haluat. Sun pitäis syödä vähän. Kato, sulla on 3 enoa vielä. Ei mä halua. Mä haluan nyt antaa sen olla. Mä oon ollut jo niin monta kertaa. Jos tää nyt tässä on käy. Voi valata. Joo, ja nimittäin mulla tuli puhelu tuossa äsken, niin mä en nyt siihen voinut vastata, kun me kuvataan, niin se tekee meillä taas kamerakatkeus ja niin me lähdetään tuntematonta. Välitä sä suunta. Näen tässä se kap. Hylky! Missä? Tuolla, edessäpäin. Tuolla vasemmalle. Vai tuolla? Niin kato, tuolla näet sä tuo laivahyly. Tuolla. Näet sä tuon. Ja taas katkes vielä kameran. Taas mulle tuli puhelu. Eikö se tässä? Onko se nyt tästä alaspäin? Hyppää pois. Hyppää pois niinkö tota. Hyppää pois. Sanottiin. Onko se siinä veden alla? Kato, onko se... Miksi minä? En nähnyt mitään. Tuu tänne sieltä. Tuu tänne. No, mun pitää mennä äkkiä tonne. Mitäs tästä tulee tunnin jakso? Totta. Joo, se oli älytöntä.
nyt vedetään täällä laivalla. Ei kun veneellä. Mutta missä sinä olet? Meni Kuusimetsän takana, sinne. Se on minun veneeltä. Ja taas meillä katkis kamera. Mutta eikä tää video ollut tässä näin, joten seuraava videossa se on moi moi!